Vesimies, miten voit? Tervetuloa kanavalle ja lukemiseesi, Vesimies. Me yhdistymme nyt energioihisi näinä päivinä. Muistutan, että nämä ovat yleisiä luentoja, joten pyydän sinua ottamaan vastaan sen, mikä resonoi ja pätee tilanteeseesi, ja päästämään irti siitä, mikä ei päde. Älä unohda tarkistaa kuumerkkiäsi ja nousevaa merkkiäsi, sillä ne paljastavat meille aina jotain enemmän siitä, mitä on tulossa. Aloitan lukemisesi energian orakkelilla. Se on voimakas orakkeli, joka asettaa meidät nykyhetkessä sen mukaan, kun sinun on tarkoitus vastaanottaa merkki oppailtasi tai mestareiltasi. No, ei enempää eikä vähempää kuin arkkienkeli Gabriel. Arkkienkeli Gabriel on viestinnän arkkienkeli, joka auttaa meitä sanojen kanssa. Itse asiassa hän hallitsee kurkkuchakraa, tätä joka on tässä. Arkkienkeli Gabriel haluaa kertoa, että olet lähellä jotakin, mikä voisi olla erittäin tärkeä viestintä, vai mitä? Että sinä voit olla itsensä ilmaisemisen välittäjä ja kertoa totuutesi, aivan kuten voit myös vastaanottaa toisen ihmisen totuuden. Tämä tuo tullessaan selkeyttä johonkin kysymykseen. Se tuo tavallaan mukanaan julistuksen, ja tämän ilmoituksen myötä se antaa meille myös sen, mitä voisi olla. Se, mitä joku toinen haluaa kertoa meille tunteistaan, eikö niin? Joillekin se voi olla. Voi olla myös niin, että ymmärrät jonkin järjestyvän eri tavalla, jotta voit tuntea itsesi vapaaksi ilmaisemaan itseäsi, sanomaan jotain tai ilmaisemaan itseäsi kaikilla tavoilla, eikö niin? Uskon, että tunnet tiettyjen tähän asti mukanasi kulkeneiden esteiden olevan katoamassa. Tämä voi viitata siihen, että lähestyy jotain erittäin tärkeää, joka liittyy projektiin, jossa viestintä on hyvin tärkeää sanoa, tai myös hetki, jolloin viestintätyöryhmäsi, kiinnostuksen kohteesi tai sinulle tärkeiden ihmisten kanssa paranee, oli kyseessä mikä tahansa, mitä olet tekemässä. Tämän kaiken moottori liittyy todelliseen viestintään, joka voi sisältää jopa itsestään puhumisen sekä kokonaisvaltaisen arvon antamisen muille. Siksi se liittyy myös sanojen antamiseen virrata, kirjoittamisen antamiseen virrata, jos kyse on siitä, sillä arkkienkeli Gabriel yhdistyy myös vahvasti kirjoittamiseen, ei vain vuoropuheluun. Joten on avauduttava ja valmistauduttava tekemään niin. Kaikki, mikä liittyy avautumiseen, ilmaisuun, totuudenmukaisuuteen ja siihen, mitä voit luoda henkilökohtaisen luomistyön kautta, mikä voi myös palvella muita jollakin tavalla, eikö niin? Joten on myös tärkeää puhdistaa kurkkuchakra, kutsua Gabrielia ja meditoida hänen voimaansa, joka avaa sinut ja läpäisee minkä tahansa esteen, mukaan lukien viestinnän esteen jonkun kanssa. Täytyy nähdä, kuinka se kurkkuchakra, joka sijaitsee kurkun korkeudella, pyörii kauniin sinisen vallon ympärillä ja sinne kerääntyy myös rohkeus, eikö niin? Kuten totuuden sanominen tarvittaessa ja vesimies ymmärtää sen näin, jotta ihmiset, jotka puhuvat sinulle, puhuvat totta tietyssä tilanteessa tai tekemällä sen heijastettuna toiseen ihmiseen. Ja se on myös hetki, jolloin vesimiehen on jätettävä taakseen kaikki vanhat pelot vastakkainasettelusta ja puolustettava itseään tästä eteenpäin. Eli jos sinun on lähestyttävä jotakuta, jos sinun on puhuttava jonkun kanssa, esimiehen tai ihmisen, josta ajattelet, en tiedä, kannattaako minun puhua tälle ihmiselle, pelottaa puhua tälle ihmiselle tai se tuntuu kiusalliselta, nuo tunteet, joita tämän ihmisen kanssa puhuminen voi herättää, muuttuvat arkkienkeli Gabrielin välintulon myötä. Katsotaan, mitä enkelit haluavat meille nyt sanoa. Älä unohda, että nämä luennot ovat aina yleisiä. Jos haluat käsitellä omaa erityistapaustasi, voit varata henkilökohtaisen konsultaation kanssani. Konsultaation voit varata verkkosivustoni kautta. Näet aina osoitteen tässä videossa ja myös kiinnitetyssä kommentissa, merkkisi kiinnitetyssä kommentissa, jotta voit siirtyä suoraan näkemässä linkkiin ja mennä sivustolle valitsemaan haluamassa luennon. No, katsotaan mitä arkkeenkelit meille nyt kertovat tämän totuuden kautta, tärkeän viestinnän. No, arkkienkeli Mikael puhuu meille myös totuudesta ja samalla tuo meille oikeudenmukaisuuden. Oho, kuinka voimakas energia se on vesimies? No, arkkienkeli Mikael tuo miekan miekkojen S:n kautta. Miekkojen S on upea kortti. Se on kortti, joka vastaa vesimiestä sen liikuttaman elementin eli ilman vuoksi. Tiedät, että tässä on viestintäongelma, joka ratkeaa, minulla ei ole epäilystäkään. Eikä sinun tarvitse välttämättä olla riidoissa tuon ihmisen kanssa, estettynä tuon ihmisen elämästä, vaan on jotain, joka on tarpeen korjata viestinnän tai kirjoituksen kautta, miten vain, koska tuon tiedon, joka sinun on saatava, on tultava sinulle paikasta, joka tuo elämääsi harmoniaa, etua ja menestystä. Joten se on työasiaa koskeva viestintä, kiinnostuksen kohteen viestintä,
todellinen viestintä, joka antaa vesimiehelle mahdollisuuden tehdä oikean päätöksen, joka vastaa myös hänen totuuttaan ja oikeudenmukaisuuttaan, koska sinulla on oikeudenmukaisuuskortti. Kaikki, mitä tästä eteenpäin tapahtuu tulevina päivinä, on sinulle erittäin suotuisaa. Sanoisin jopa poikkeuksellisen suotuisaa, koska kaikki ne esteet, joiden tunsit tähän asti estävän sinua pääsemästä tähän, mitä kerroin alussa, totuuteen, viestintään, uutiseen, tietoon, lähestymiseen, mitä se ikinä olikin, ne katoavat. Kaikki, mikä esti sinua etenemästä loppuun. Ja ennen kaikkea viestintäongelma ratkeaa, ja se antaa sinulle suuren edun verrattuna siihen, mitä elämässäsi on nyt tuloksena. Ja sinulla on oikeudenmukaisuuskortti. Mitä sanoisin? Oikeudenmukaisuuskortti on kortti, joka määrittelee tilanteet tasa-arvon ja erittäin suotuisan ratkaisun näkökulmasta. Joten se kertoo sinulle, ettet saa luovuttaa, koska oikeudenmukaisuus korjaa, tasapainottaa kaikki ne tilanteet, jotka eivät ole tällä hetkellä vesimiehen eduksi tai jotka tavallaan estävät jonkin asian menestystä. Joten jotain ratkeaa todella rajulla tavalla. Todella rajulla tavalla ja se sopii täydellisesti toiveeseesi. Sinulla on kolikoiden ritarikortti. Kolikoiden ritari on kortti, joka lupaa edistystä, lupaa työtä, lupaa sitoutumista, lojaaliutta ja luottamusta. Eli alat huomata, että tämän ansiosta alat kehittyä siinä työssä, johon pyrit, siinä edistyksessä, siinä henkilökohtaisessa projektissa, joka sinulla on mielessäsi, tai jota jo kehität, joka voi perustua sanoihin, kirjoittamiseen, asioihin, jotka liittyvät jatkuvaan työhön, johonkin, mitä olet tehnyt pitkään sitoutuneesti ja vastuullisesti, koska on oikein sinulle, että se tuo hyötyä ja että tuo hyöty alkaa laajentumistaan ajassa ja näet päivä päivältä, kun työskentelet sen parissa, kuinka sitoutumisesi kasvaa ja kuinka lompakkosi kasvaa. Pentaklien ritari kertoo minulle, että joku saattaa olla sinua kohtaan todella hyväsydäminen. Tämä näkyy tavassa, jolla hän puhuu kanssasi, kommunikoi, tarjoaa apuaan tai luo yhteistä tulevaisuutta. Hän haluaa panostaa teihin ja osoittaa aitoa sitoutumista sekä uskollisuutta, joita tämä ihminen selvästi tavoittelee kanssasi rakentaakseen vakaan ja kestävän suhteen, joka perustuu todelliseen luottamukseen ja yhteisen arvomaailmaan tässä elämässä. Se on hidasta kyllä, mutta se on erittäin varmaa. Hidasta, koska kolikoiden ritarit ovat energioita, jotka liikkuvat varman päälle, tavanomaisen päälle, sen päälle, mikä ei jätä epäilyksen sijaan epäonnistumiselle. Joten se vie aikansa, mutta se ei tarkoita, ettei se olisi sitoutunut. Totisesti se on 100% sitoutunut ja se antaa mahdollisuuden jatkaa suhdetta ajassa ja tilassa sinulle ja että se on jotain erittäin sitoutunutta ja lojaalia. Mutta uskon, että kaikki lähtee liikkeelle tuosta keskustelusta tai sopimuksesta tai neuvottelusta ja tasapainosta, joka saa sen heijastumaan ajassa suurella sitoutumisella, suurella varmuudella sinulle ja joka kasvattaa laajasti tulojasi. Nyt on siis aika päästä irti pelosta puhua, toimia, sanoa asioita ääneen ja kertoa omista ideoistasi. On hyvinkin mahdollista, että kannat sisälläsi ajatusta, jota et ole vielä kenellekään jakanut. Ja juuri nyt on tullut oikea hetki uskaltaa tuoda se vihdoin kaikkien tietoisuuteen ja toteuttaa se käytännössä. Voi olla myös hetki viestiä päätöksistäsi, koska oikeudenmukaisuus on myös kortti, joka puhuu päätöksenteosta, päätöksistä, jotka ovat hyvin oikeudenmukaisia sinulle ja oikeudenmukaisia muille ihmisille. Joten nyt on aika toteuttaa kaikki se. Katsotaan, mitä kortit kertovat meille nyt lisää. Nomaljojen 2. Yhteyden, liiton, sitoutumisen, läheisyyden, toisen ihmisen kanssa kehittymisen, yhteisymmärryksen, sitoutumisen, joka vakiintuu, ja asioiden, jotka muuttuvat kortti. Todellakin. No taas, oikeudenmukaisuus, kaksoisoikeudenmukaisuus. Sinulla on oikeudenmukaisuutta myös siinä, mikä sinua suosisi erityisesti oikeudellisissa kysymyksissä, eikö niin? Ehkä työskentelet oikeudellisten asioiden parissa, olipa se ammattis tai tehtäväsi. Silloin edessäsi avautuu selkeämpi polku, sillä viime aikoina olet saattanut kohdata monenlaisia esteitä työssäsi kehittymisen tiellä. Sinulla on ollut haasteita projektien edistämisessä, asiakashankinnoissa tai erilaisten virallisten asioiden hoitamisessa, ja tämä johtuu siitä, että pöydälläsi on hirtetikortti. Se on heijastunut kaiken tekemiseesi ja luonut pysähtyneisyyden tuntua, joka on hidastanut kaikkea sitä, mitä olet yrittänyt saada eteenpäin näinä menneinä aikoina. Joten se, mitä sanoit, milloin voin ylittää tämän? Koska minulle se ei ole enää uhraus. Ehkä se sai sinut menettämään hyvän asiakkaan tai muut asiat viivästyivät. Mutta vaikka siltä ei näyttäisi, voitit paljon enemmän, koska hirtetti on ilmoitus siitä, että tasaat myös tuota oikeudenmukaista ja tarpeellista palkkiota juuri nyt,
mikä tarjoaa sinulle läheisyyttä toiseen ihmiseen, joka voi auttaa ja tukea sinua tällä hetkellä, kuten myös läheisyyttä tuohon ihmiseen, joka sitoutuu, koska tuo kolikoiden ritari yhdistyy sinun tässä liitossa, eikö niin, tunnetasolla. Jos olet parisuhteessa, se lukon aukeaminen tai se epäviestintä tai koordinoimattomuus, joka oli johtanut suhteen pysähtymiseen, siihen, ettei ollut mahdollista käydä vuoropuhelua, siihen, ettei hyväksytty mahdollisuutta lähentymiseen, eikö niin? No, kaikki se alkaa muuttua. Näet, kuinka tunti tunnilta, päivä päivältä suhde muuttuu läheisemmäksi, vakaammaksi ja harmonisemmaksi yhteydeksi, koska olette samaa mieltä tietyistä asioista, joista ette ehkä aiemmin olleet samaa mieltä. Sinun on oltava tietoinen myös siitä, että olet empaattinen toista ihmistä kohtaan, olet mukautuva mahdollisuuksien mukaan, etkä halua vain tuoda esiin omaa näkökulmasi ainoana oikeana tai ehdottomana, vaan myös hyväksyä näkökulmat ja antaa arvoa toisen ihmisen näkökulmalle. Tämä pätee, jos puhumme vesimiehestä, joka neuvottelee tai luo liittoa tai jakaa työtä toisen ihmisen kanssa tasa-arvossa, kunnioituksessa ja sitoutumisessa. Jotain, mikä heijastuu myös tulevaisuuteen pätevänä kasvuna ammatissasi, urallasi tai ammatillisessa elämässäsi. Jotain tulee säädymään, eikä ole muuta mahdollisuutta kuin että se säätyy. Jos ajattelit, että elämä oli kohdellut sinua kaltoin, koska et saanut toimistasi odottamasi tuottoa, voin vakuuttaa, että nyt tulet tuntemaan läheltä mitä on oikeudenmukaisuuden säätyminen, koska se on kaksinkertainen. Joten korjaat satoasi, korjaat kylvöäsi, ja se, joka on halunnut vahingoittaa sinua ja on viivästyttänyt unelmiasi ja projektiasi, tulee myös kokemaan seuraukset, mutta ei kuten sinä, vaan hyvin eri tavalla, eikö niin? Tuota ihmistä voi kohdata vastoinkäymiset, koska tuolle ihmiselle tulee viivästyksiä, tuolle ihmiselle asiat vaikeutuvat ja sinä olet tietenkin toisella puolella. Kyse ei ole siitä, että sinä heijastat tai toivot sitä, vaan se on yksinkertaista. Se on syyn ja seurauksen laki. Joku on saattanut toimia tahallaan, jotta et saisi päätöksen työtä, että tavoittaisi asiakasta, että pääsisi tämän ihmisen luo, tai että tuo henkilö ei tavoittaisi sinua, tai ettei tuo asiakas olisi koskaan voinut viestiä kanssasi. Hän on voinut tehdä sen tarkoituksella. Mutta yläkerta näkee kaiken ja tänään voin vakuuttaa sinulle, että karma on siellä aivan nurkan takana tuota ihmistä varten. Joten valmistautukoot ne, joiden on valmistauduttava. Esimies, valmistaudu elämään kultaista hetkeä, rakkauden hetkeä, ymmärryksen, yhteensopivuuden ja suurten muutosten hetkeä. Sillä muutos ei tule ainoastaan rakkauden myötä, vaan se tulee myös talouden ja totuuden myötä. Eli tämä totuus tuo muutoksen, tämä totuus tuo oikeudenmukaisuuden, tämä totuus tuo liiton, sitoutumisen, vesimiehen tunnustamisen, toisen ihmisen taholta tulevan vesimiehen tunnustamisen siitä, että elämää voi jakaa, että uhraus on todellakin tavallaan muuttanut sinua. Henkilökohtaisesti, mutta se on muuttanut myös toista ihmistä, joka on tuntenut poissaolosi henkilökohtaisella intiimillä tasolla, mutta myös työelämän tasolla, koska se voisi olla myös niin, eikö? No, minä valitsin toisen henkilön, joka on se, jonka näen tavallaan halunneen häiritä vesimiestä, ja tuolla ihmisellä meni myös melko huonosti. Joten se ihminen palaa ikään kuin luoksesi, ja sinä otat hänet vastaan niin, että tuo ihminen on asiakkaasi tai ostajasi tai henkilö, joka on kanssasi työelämässä, koska se oli tarkoitettu sinulle. Ja sen menettäminen oli sinulle suuri uhraus. Rahaa menetettiin, aikaa menetettiin, monia asioita menetettiin, mutta elämä korvaa sen sinulle suuresti. Se korvaa sinulle suuresti kaikki ne menetykset ja kaikki ne viivästykset, jotka aiheutuivat vääryydestä. Tässä epäoikeudenmukaisuus päättyy, sen voin taata, sillä hirtetty on kortti, joka kertoo juuri siitä, eikö niin? Rajoituksen hetki, uhrauksen hetki, joka muuttuu muutokseksi ja ymmärrykseksi. Ja se on kuin sanoisi, no, kaikki tämä, mikä oli minulle tavallaan pysähtyneisyyden ja odotuksen hetki, sai minut henkilökohtaisesti vesimies oivaltamaan monia asioita. Ja jos puhumme tuomioiden antamisesta, koska oikeudenmukaisuus on läsnä, hirtetty kutsuu meitä myös siihen, se kutsuu meitä odottamaan ennen toimimista ja tarkkailemaan ennen tuomion antamista. Ja sinä teit niin, siksi tuomio on nyt annettu. Joten annamme asioiden kulkea luonnollista ratansa. Ehkä et edes huomannut, kuinka luopumisesi ja tekosi paljastavat tämän kaiken puolia ja sopeuttavat sinut todellisuuteesi. Joten tänään elämä sanoo sinulle, pysy tietoisena ja pysy antautuneena kaikelle tälle, koska korvaus on raju, se on kirjaimellisesti raju siitä, mitä voit saada irti kaikesta tästä. Erinomaiset neuvottelut, erinomainen sopimus, erinomainen suhde, koska siinä on tietysti Maljoen 2,
Oliko oikein, että tämä ihminen oli kanssasi? Kyllä, se oli järjestyksen mukaista, jos niin voi sanoa, eikö niin? Se on kohtaaminen tämän kumppanin kanssa, se on kohtaaminen sen ihmisen kanssa, joka täydentää sinua täydellisesti. Ja tunnen, että se on jotain, mikä on todella nimenomaan sinua varten. Täydennätte toisianne täydellisesti, toimitte paremmin yhdessä kuin erikseen, te tyydytätte toisianne, teillä on samat mieltymykset tai arvot tai impulssit ja toinen heijastuu toisessa ja te valitsette toisenne. Joten te yhdistytte ja vahvistutte. Vaikuttavaa. Katsotaanpa, mitä numerot, opasnumerot, mestarinumerot sanovat meille nyt, vesimies. Tässä tilanteessa tulee olemaan paljon totuutta, mikä myös poistaa epäilyksesi ja lukkosi. Numero 26. Sinulla halu menestyä ja tunnet itsesi sellaiseksi, koska saavutat jotain työstäsi käsin, työtä, joka hyödyttää sinua ja hyödyttää muita. Olet ottamassa intuitiivisesti tietoisuutta siitä, että ihmiset rakastavat sinua ja tarvitsevat sinua. Töihin, jotta antaisit heille palvelusi, jotta antaisit heille ammattitaitosi. No, se mitä ihmiset haluavat sinulta on myös se, että sallit heidän löytää innovatiivisia ratkaisuja auttaaksesi heitä. No, uskon, että tässä on viitattava nimenomaan vesimiehen työhön, joten sinua harkitaan johonkin erittäin tärkeään. Luotetaan ja määrätään, että tämä tapahtuu, vesimies. Kaikki siunaukset sinulle tänään ja aina.